Jaha, asennushommat jatkuu. Eli tuolla meillä oli tuossa reissussa niin ruuvattu noin takaverhon koukut. Nyt mä laitan ne tänne, mä laitan ne metalliin kiinni. Niin jos mä saisin, nää on vähän tämmöset näin. Näkyykö se, että se liikkuu? Niin. Metalliin kiinni, niin sit mä saisin se vaijeri piukkaanko viulun kieli tohon noin, niin se olisi nätimpi. Mä muistelin, että mä otin M5 ja tein jo M5 kierteet ton noin. Ja mähän vaihdoinkin nämä ihan viime metreillä, niin otinkin 6 millin. Niin mä joutuisin sitten tekemään. Hei, älä viitti heittää sitä pois. Tekemään sitten 6 millin kierrereijät tohon siihen 5 päälle. Kyllä se nyt siellä näyttäisi pysyvää. Tommonen siitä tuli. No niin, eli tää etuvero tulee tähän. Mulla oli vaan jo toi toinen puoli valmiina. Onpas se nyt hankala. Noin. Siihen. Ja tuolla on toi toinen. Ei itse asiassa olekaan, kun mä otin sen vaijerin kanssa just äsken pois. Ja nyt mä ajattelin, että mä lämmitän noin vaijerit kuumassa vedessä niin lämpimäksi kuin mä saan. Ja sit pingotan tohon noin, niin jos ne sais sillä vähän kireemmäksi. Noin. Täällä on kuumaa vettä perintökattilassa ja odotellaan, että kiehuu. No niin, siinähän kävi sit niin, että otin liian pienen kattilan ja liian vähän vettäkin. Piti laittaa kivi tonne, että ne on pinnalla edes hetki aikaa. No niin, nyt se on tollain, että tää on se sama, minkä mä olin käsipeli laittanut tän näin, niin tuon verran mä sain sitä niinku revittyä piukemmalla. Se itse asiassa kyllä oli jonkun verran pidempi toi välimatka tuolla aikaisemmassa kiinnityspisteessä. En tiedä auttaiko mitään. Tollanen se nyt on. Niin on, mutta tääkin oli tuon verran kyllä kauempana. Joo, ei tää mun lämmityssysteemi kyllä tainnut auttaa hevovittuakaan. En muistanutkaan mainita, että ei lähtenyt toi ilmastointi toimimaan tuolla painekytkimeen pistokkeen ja liittimien hoonaamisella. Niin siinä pistin uuden tilaukseen, mutta nyt mä meinasin, että tämä pumppu pitää vaihtaa. Eli tähän oli joku laittanut ulkoisen pumpun, kun toi oli toi vanha hajonnut. Tai niin mä uskon, että sen takia siihen on ulkoinen pumppu laitettu. Ja tuolla näkyy toi pistoke tuolla noin. Toi pistoke. Se on se pumpun pistoke. Niin mä ajattelin, että varmaan kun ei tonne käsi mahdu, niin täytyy koko tankki ottaa pois, että mä pääsen tätä vaihtamaan. Niin se ei tuolta nyt millään mahdu tulemaan, niin täytyy tästä ottaa vähän tavaraa tieltä pois. Katsotaan kuinka paljon täytyy ottaa, että siihen pääsee käsiksi. Toivottavasti ei paljon, kun täällä vähän tihuttelee. Noniin, ei siinä kauaa mennyt. Noi oli 10 milliä avain välillä ja 15 milliä avain välillä noin. Ja sit piti ottaa vielä tää vanha, se oli tossa noin edessä. Niin sit se tuolta nytkyttelemällä tuli pois. Ja se on siinä ja tossa on toi pumppu. Laista, tyhjensin tämän ja katsotaan. Aha, tuolla. Lähti. Aha. No tämähän olikin helposti poistettavissa. Mun mielestä mulla on kyllä vähän erilainen toi pää siinä uudessa. Pitääpä katsoa. Ei oo. Ihan prikulleen samanlainen.
tuli mukana vielä uusi toi läpivienti tohon noin. Ei muuta kuin se paikalleen ja sit hämmästelemään noitten sähköjen pariin, koska se oli tietysti sähköistetty tohon pumppuun nytten, niin täytyy katsoa ne. Saa virrat tonne. Se töpseli varmaan toivottavasti on säilytetty tuolla jossain. Toivottavasti ne on jo vaan ryöstetty siitä linjasta itse asiassa, niin sit se olisi helppo, kun katkoo noin vaan pois tosta. Noin kaksi itse asiassa ihmettelin näiden letkujen kanssa, kun saa nyt toi pumppu in out. Ja täällä oli, tuli letku läpi ja siellä oli tämmönen kupariputki, mut se oli vielä tehty niin, että eihän se tullut edes tuolta pumpulta toi tavara, vaan se tuli vaan tosta ylhäältä. Ei sitä otettu pois tosiaan lainkaan, niin se oli vaan porattu tästä, kun on saatu porattu toi reikä. Niin se imi sitten tästä näin ja pumppu oli tässä näin. Niin kyse niin oli, että johdot on pistetty vaan kuorittu ja sokerinpala väliin ja liittimet tänne päähän. Eli liitin itsessään, mikä saisi suoraan törkättyä tuohon, niin on hävinnyt. Joo, nyt ei ole tollaista pistoketta sitten. Se on ryövätty tuolta, niin lähimmät, no ne on nyt toki, ne ei ole ihan noin leveät, mutta ei ne ole sellaiset pienimmätkään. Mä olen sitä nyt hyvän tovin tuossa pyöritellyt ja tuolla on paikka, mihin sen pitäisi mennä kiinni, mutta se jää niinku pari senttiä ylös koko ajan, että mä en saa sitä pyörähtämään tuohon kiinnikkeeseen. En sitten perkele millään. Se, kun lähdet kääntämään sitä, niin se lähtee vaan nousemaan. Niin se on nyt tolleen sitten. Noniin, tuli toi vanha reikäkin umpeen. Pultti siihen. Vedin kierteet ja pyritin liimat väliin. Katsotaan toimiiko nää nyt. Noniin. On niin sateinen keli, että kyllä sieltä vettä tulee. No niin. Kämppäri on täällä Pönden pihassa juhannusta viettämässä ja nyt on saatu ilmastointikin tästä toimimaan. Siinä oli semmonen homma, että sieltä puuttui kokonaan paineanturi. Joo, ilmastoinnista puuttui kompuran persuuksista paineanturi. Se nyt on tuolla vähän tästä puran just kohta pois, mutta eli kompura vaihdettiin, sitten vietiin täyttöön, ei lähtenyt toimimaan. Mä hommasin toin kuivaimen ja sitten mä hommasin siihen uuden paineanturin. Ei lähtenyt vieläkään toimimaan. Ja sitten selvisi, että siellä on kompuran persuuksissa sitten, oliko se nyt sitten korkeapaineanturi, niin se ei sen takia sitten lähtenyt pelittää. Sitä ei ollut siis vanhassa paikallaan, niin mäkään sitä niin kuin tajunnut. Korjaamosta sitä sen sitten hiffas, että täällähän pitäisi olla vielä toinen anturi. Ja siinähän oli semmoinen tilanne myös, että paloi se moottorin vikavalo sen takia, kun oli se äly vaihdettu ja se ei oppinut sitä kampiakselin asentoanturia, niin ne opetti hänelle, että missä se menee koeajolla, niin oli syttynyt uudestaan vikavalo ja se oli sekannut, niin EGR-venttiilistä se valittaa. Ja mähän silloin jo aikaisemmin sen puhdistin. Kurkkaan, että miltä se näyttää, johtuuko se nyt siitä, että se on nokeentunut vai onko se rikkoutunut ihan tyystin. Ja samalla mä saan katsottua sen tyypin ja hommattua sitten uuden. No niin, ilmanputsari on pois. En mä sitä nyt pääs näyttämään sen paremmin sitä paineanturia, eikä sillä nyt sinällään
sen suurempaa merkitystä olekaan, mutta tuo persiissä se on. Ja niin kuin siinä videollakin näkyy, kun mä tämän nyppään tämän kompuran pois, niin siellä ei semmoista koskaan ollutkaan paikalla siinä vanhassa kompurassa. Ei se silti sitä poista, että tuo noin kompurahan siitä vuosi, kun se paine testattiin, että joka tapauksessa mä olisin sen joutunut vaihtamaan, mutta ihme juttu, että miksi se paineanturi sieltä on jossain kohtaa otettu pois, että onko se ollut jumpattuna sitten, koska tämä testattiin sillä lailla, että se jumpattiin se paineanturi, niin onko se ollut sitten edellisellä omistajalla pidempäänkin niin käytössä, että se on ollut jumpattuna ja sitten se on lähtenyt vuotamaan ja sitä myötä sitten jäänyt pois käytöstä. Mutta sieltä irrotellaan nyt toi EGR-venttiili ja katsotaan, miltä se näyttää. Noin, se on siinä. Siinä on toi tiivistettä, kun mä nyppäsin sen irti, mutta täytyy sanoa, että ei tää kyllä mihinkään liikukaan. Tää oli jumissa ihan selkeästi. Nyt se liikkuu niinku lähestulkoon niinku kuuluukin. Ajetaan sinne vähän Brackliiniin ja VD40, millä saa kaiken aina toimimaan. Niin katsotaan millä ei käy. Jos ei lähde toimimaan, niin pistetään uusi tilaukseen. No niin, mä sain sen tosta vähän otkistumaan. Se voi olla, että se ei kauan kestä, niin se on jumis taas. Uusi venttiilitiivisteinen 60-90 rokkautossa ja Suomessa hiukan vajaa 300. No niin, siinähän kävi nyt niin, että mä korkkasin kierteet tosta ruuvista, mikä näkyy tossa noin. Eli nyt se on vaan yhdellä kiinni. Voi. No eli siellä on edelleen vikakoodi päällä. Poista vikakoodit. Kyllä. Poista. Valmis. Vikakoodit. Ajoneuvossa ei ole vikakoodeja. No niin. Se todennäköisesti syttyy tuosta kun lähtee ajamaan.